Hei taas, se on Jusu täällä taas. Me ollaan täällä, me ollaan meemipaita päällä, me ollaan siis tosi meemifiiliksellä ja mulla on vaan niinku yksi kysymys teille, että miksi vitus te katsotte näitä? Että niinku, kuin moni tubettaja on tehnyt video, missä ne vaan katsoo meemejä? Tää on niinku yksinkertaisen konsepti, se kontentti tekee itse itsensä. Niinku joo, tää on vähän erilainen silleen, että se on niinku Snapchatissa ja sitten ne on mun katsojat, jotka lähettää niitä meemejä, mutta kuin monta videota oot nähnyt PewDiePielta, kun se katsoo meemejä? Joo, joo. Se oli meidän ensimmäinen meemi, se oli helvetin hyvä. Se on varmaan parempi, niin kuin toi oli nyt tämän videon piikki. Te ette tuu näkemään mitään enemmän original-asiaa tällä videolla. Te ette tuu näkemään mitään hauskempaa. Kiva kulli bro, 4-5 varsia, mukavan pyöreät kivekset. Ei, että ne on semmoset soikeet vitun vammane. Siellä näkyy taas heti kivekset ja kulli. Ihan vitun siistii, siis kivekset ja kulli. Ne näkyy aina, niitä on tosi kiva kattella. Miten voi hukata hevosen? Se on ihan vittu niin se on niinku joo, mä hukkaan avaimet välillä, mut miten voi hukata hevosen? Mikset vaan jätä sitä samaan paikkaan joka kerralla? Halutko vittu miljonääriksi? Mikä on Vajaakosken ABC? No en mä tiedä, Vajaakosken ABC ei oo varmaan edes yhtä paha kuin Lohjan ABC. Siitä on video, kun me käytiin Lohjan ABC:llä ja se ei ollut edes vittu auki. Olemme nyt päässeet tänne yhteen Lohjan suurista matkailukohteista. Eli ABC Lohja. Roope, mitä mieltä sinä olet ABC Lohja? Varmaan paskin ABC. Onko toi clickbait? Onko clickbaitti? Salli! Salli on meekurssia! Salli, kato! Salli! Salli, meekurssia! Meekurssia, ota! Ota! Meike! Voi vittu! Salli ei ottanut meekurssia, mitä helvettiä. Small Olavi. Jonneilla piisaa energiaa muutenkin. Ja siellä näkyy kuvanottaja. Herrasmies. Täällä on tää mies. Älä kaivaa nenää samalla sormella. Meillä väännä paska. Eiku. No siis joo. Tämä ei ollut niinku mitä mä oletin, että se sanoo, mut siis joo. Puu. Koira. Jumalauta. Äijä säikähti tommoset pientä vittu koiraa, sä voit vaan pyöriä sen päältä. Miettikää ku Niilo 22 kuolee ja sit Lempäällään rakennetaan toinen patsas. Siinä on Mikael Kosola. Se pitää kyllä olla oikeesti. Miksi Niilo ei oo taiteilijoiden eläkkeellä? Pitäskö Niilolle saada taiteilijoiden eläke? Se on joku, oliko se 1500 euroa ekstraa tai jotain kuukaudessa jo taiteilijoille, jotka on eläkkeellä. Toven rahaa, mitä toi Mauku meidän vursu maksais, niin en mä vittu silti ostais mitään helvetin meidän vursua. Koska meidän vursu edes bench, pevurseille lens. Fuck you, bitches! Äijä vaan spittaa faktoja. Jaas, ihottuva levinnyt genitaalialueelle. Mä seurasin tätä. Jos te ette seuraa Marko Siegeet, niin te ette edes ymmärrä Marko Boin genitaalialueen ihottuma lorea. Et tiedä mitään Marko Boin genitaali-ihottumasta. Mä oon toikin oikein. Hei, mulla on muuten kysymys teille kaikille, ketkä katsotte tätä videota. Ostatteko te ES enää? Niinku, mä en oo, siis sen jälkeen kun ES rupes maistun Sugar Free Megikselle, mä en oo vaan ostanut sitä enää. Et epäironisesti, ostaaks kukaan ES enää, kun ennen oli aina ES hyllyt tyhjiä kaupassa, mut nyt ne on aina ihan täynnä. Mä luulen, että sieltä tulee Animal Close. Vittu. Mä luulin, että sieltä tulee Animal Crossing lore, mutta eipä ollukkaan. Vittu oikeesti, mun aivot sulaa. Ymmärrättekö te siis? Te kuulette, miten mun kognitiiviset kyvyt kärsii.
Tää näytti siltä, että voi olla kona. Se oli kona. Se on... Mitä vittua? No joo. Räjähdyssuojattu vetokoukku pehmeä. Mä vihaan 3D-tyttöjä. Mä vihaan naisia. Vihaan 3D. Mä oon sovinisti. Tuo on vaan harmia sulle. No, tässä saat kyllä sopeusta. Jumankatetta sopeusta. Ei vittu, ei joka vaan isännys. Tossa oli vaan joku minuutti, kun Upis pittaa faktoi. Mä ei voi muuta sanoa kuin, että mäkin vihaan 3D-naisia. Kuka sun isäntä on vittu? Tapa itse, satana homo vittu. Luuleks sä vittu olevas joku vittu? Tapa itse. Tohon klippiin liittyy semmonen lore, että ton nimi oli joku Haista vittu Aaltonen. Sitten mä olin silleen, että no niin, nyt toi Talla on eksposannut mut, et nyt on niinku meidän lorun loppu, mut se oli joku tyyli Remu Aaltonen tai jotain, eikä onnes meitsi niinku, et huhuh vittu. Mä luulin, että loppu oli ovella. Ei ollut vielä loppu ovella, vielä kerkiää. Uutista niin vitusti, saatana. Kylläpä oli homo tapa imeä tuota tupakkaa. Jotakin siinä oli semmoset suuäänet mukana, tiettekö te? Noi vois niinku duppaa johonkin hentai-filmiin ja ne ei kuulostaisi ees oudolta. Hei, mikä siinä on? Siinä on pizza. Ei vittu pizza! Ei vittu pizza. Pokkamp! Vittu pokkutsampi vittu! Saatana ilmanen pizza! Kiitos lahjoituksesta! Kiitos vittu lahjoituksesta! Siis mä löysin kerran, tiedättekö, tommosen niinku talon rapuneen. Siinä oli vaan bagi. Siellä oli kananugettei, ranskalaisia. Sit siellä oli rullakebab. Ja sit siellä oli tyyliin salaatti ja maitoa. Siis miettikää vittu mitkä luutit. Paljon on sitten valmis maksamaan, että pääset, oliko se Markus Hyyttinen vai mikähän sen nimi oli? Joku tommonen se oli, tämän miehen keikalle kuitenkin. Joo, mä tiedän, toi oli Upin paras albumi, mut silti. Tää oli mun maistoista, tää on ollut kaksi kertaa mun maistorista, oli vuosi sitten tänä päivänä ja sit pari päivää sitten. Ja nyt te ootte lähettänyt sen mulle jo ainakin 4 kertaa. Iskä, hei, toi setä, joka meni suihkuun, niin sillä on aika pieni kiskeli, niin onko se nyt semmonen pemarikuski? Siis oikeesti, vittu jos tietäisit, vittu tuu kattoo. Jos sulla olisi pieni muna, tietteeks te, sä häpeisit sitä. Niin sit sä et kehtais ostaa semmoista autoa, mistä väki tulee sanoa, että sulla on pieni muna. Ja sit mulla oli niinku Gromi, mikä on niinku täys niinku vastakohta tähän. Joo, Kope. Meidän pitäis harmonisoida tohon yhdessä. Jep, tää on oikeesti fakta, kansi uhkapelaa, koska 90% uhkapelaajista lopettaa just ennen kuin ne voittaa ne isot summat. Loputon kermajuusto, tilapäisesti loppu. Ei ollutkaan loputon kermajuusto. Mitä? Riproidi oikeesti, vittu. Vapauttakaa mun äijä Albatrossi oikeesti. Mäntäsarja Lifan 125cc. Ei ihme, että se on niin saatana hyvä. Okei, rakkaat lapsukaiset, meemit on tässä tällä kertaa. Tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa mun kanava, jos tilatututtaa.